nyt sitten miettinyt, että millaiset bikinit näihin kisoihin tahdot? No kyllä mulla on aika selkeä visio, että ja mulla on niin kuin ajatus siitä, että semmoinen smaragdin vihreä, semmoinen niin kuin syvä vihreä ja sitten, että se olisi olla niin kuin kokonaan blingattu. Joo. Ihan täyteen kiviä. Joo. Voidaan lähteä siitä, että katsotaan vähän näitä kankaita. Joo. Ja sitten nyt ekalla kerralla, niin pitää just se niinku kangas valita. Joo. Ja sitten sovitellaan noita malleja. Ja sitten katsotaan vähän sitä koristelua, mutta sitä ei tarvinnut tänään sitten ihan vielä päättää, että voit sitten tuossa välissä ennen kuin tulee se sovitus, niin katsoa vähän, että jos on jotain kuvia esimerkiksi, että mikä on semmoinen kiva tyyli. Niin sen verran kysyn vielä, että ootko ajatellut, että se materiaali, että onko se sametti ja mikä nyt sametti. Uusi muoti-ilmiö. Tuossa mulla itse asiassa onkin yksi tommonen sovitusbikini, missä on tätä vihreätä. Toi on, onko se just niinku se on just toi? Joo. Se pisti niinku heti silmään, että se olisi just se, mitä mä oon ajatellut. Kyllä, tää on tosi. Joo. Tosi hyvä vihreä ja sitten kivillä pystyy sitten niin kun, sitä sävyä viemään mihin suuntaan. Joo. Sillä että se on niin just selkeästi vihreä, toikin menee ehkä vähän niin kuin semmoisen turkoosiin. Että... Joo, ja toi on toi vihreä, niin se on aika vaalea. Sitten kun sä menet sinne kisoihin, niin siellä on tosi semmoiset kirkkaat valot, niin sitten se vielä vaalentaa sitä. Niin... Joo. Joo. Se menee tosi vaaleaksi. No, tää itse asiassa varmaan on aika lähelle, mitä ruvetaan sulle sitten niin kun kokeilemaan, niin näet sitten päällä vielä, että onko tää kiva väri. Joo. Joo, eli olitko sitten niin kun yhtään miettinyt sitä koristelua ja budjettia, että paljon niitä kiviä sitten laitetaan? No, siis kyllä mä haluaisin ne ihan täyteen. Täyteen, että sitten tietysti se budjetti menee sitten sen mukaan, että mitä siihen ne tarvii, että aivan. Ihan maksimi, että tonnilla selviää, mutta tietysti jos johonkin 700-800, niin kuin, että mitä sillä sitten saa, niin... Kyllä. Mä voin nyt näyttää vähän kun esimerkkejä. Että täyteenhän joo ihmiset nykyään haluaa, mutta tossa nyt on aika hyvin kaksi esimerkkiä. Tässä on niin kuin tämmöset, mitkä on aivan täynnä, niin näissä se hinta menee, kun puhutaan mittatilausbikineistä, niin siihen 800 yläpuolelle suunnilleen. Ja niin tässä on sitten tämmöset. Näissä on pikkasen vähemmän. Ja näiden hinta on suunnilleen semmonen 600-700. Mä ajattelin, että mä haluaisin nyt kuitenkin sillä, että ne olisi ihan täynnä niin tätä, että toi olisi niin kuin sit enemmän se oma ajatus. Miten sä ootko ajatellut muuten sitä sun kisaluukkia sitten, että? Mä ajattelin tosiaan, niin kuin tää hiusväri pysyy samana. Ja. Sitten tällä kertaa ajattelin, että kihorat. Okay. Sitten, ja sitten mä katsoin, että tässä oli kivan näköisiä näitä korviksia ja sitten tämmöset niinku isot saa olla. Tosissaan siinä on noita koruja ja bikinihan saa aika näyttävät nuo korut, että meillä on noita isoja korviksia. Tosi vähän noitakin on niinku miettiä ajoissa, että ei jää sitten viime tinkaan. Eli sä oot nyt saanut bikinit päälle. Sä voit ensin vähän itse katsoa, että miltä ne näyttää ja ruvetaan kohta sitten katsomaan yhdessä, että mitä niillä pitää sitten tehdä. Joo. Tää väri on ihana. Niin kun nyt kun näkee vielä päällä, niin se näyttää tosi hyvältä. Tää on tosi hyvä. Onko sulla niin kisoissa sitten hiukset ton väriset? Joo. Tummana pysyy ja auki. Ja. Et just jos on tommonen ruskea tukka, niin vihreä sopii tosi hyvin. Nyt tosi vaikea ajatella, kun on vielä niin paljon siihen kisaan painoa, että nythän tää on pienen näköinen tää yläosa, mutta katsotaan kohta vielä vähän ja sitten toki meidän pitää arvioida, että
paljon lähtee vielä painoa ja näin. Ja sitten tota noin 1,5 kuukauden päästä, kun sovitetaan, niin sitten nähdään taas pikkasen, että tietysti siitä tuossakin on hirveän vaikea niin kuin ajatella, että hossua tuossa kun katoin, niin käyn vaan sinne eteenpäin. Se housu nousee tänne. Mutta huomaan sen, että se on vähän liian leveä. Joo. Elikkä niin sieltä voitaisiin pikkasen kaventaa sitä. Ja tää on nyt sovitushousu, niin se on vähän kärsinyt, mutta tähän tulee sitten tiukempi V-muoto sitten. Ja silloin se myöskin pikkasen madaltuu. Joo. Okei. Siinä olisi nyt sitten tää toinen malli. No ei tääkä paha ole, mutta sitten kyllä se oli se äskeinen, niin semmonen ryhdikkäämpi. Ja kyllä. Jos olisit niin menossa vaikka body fitnessiin, niin siihen tää malli sitten. Joo. Olisi ehkä parempi, mutta bikinin saa olla se kaituellinen. Niin. Joo. Sillä saadaan pikkasen semmoista volyymia sinne. Joo. Tai kroppaa sitten tuolla kaarikoillisella mallilla. Se on hyvä, että koittaa, niin, niin tietää mikä se on sitten. Niin, kyllä. Juurikin näin. Okei, miltä se nyt näyttää sitten omaa silmää? No siis tää väri on aivan täydellinen. Ja alaosa tietysti sit kun pikkasen vielä kiristyy, niin mitä sä luulet tästä Joo, mä voisin katsoa sut vielä noissa asennoissa läpi, niin näen vähän paremmin sitten. Niin sä voit seistä tossa, niin käänny vaan vaikka sitten. Mitäs tää yläosa? Yläosa, joo. Tos voisi miettiä, että näitä kuppeja voisi vähän laittaa lähemmäs ainakin. Joo. Niin sit se istuisi vähän paremmin. Joo, vähän silleen niinku tuntuu, että ne karkaa. Joo. Joo, tää voisi olla. Niin ainakin voisi tehdä semmosen jutun siinä sitten. Miltä se kuppi muuten sitten tuntuu? Onks täällä nyt mitään toppauksia? Siellä on nytten toppaukset. Et sinne saa laitettua kyllä lisää, jos sitten tarvii. Mitäs tää oli puhetta, että onks näissäkin vähän erilaista, että nyt kun tää vähän niin painaa täältä? Joo. Et jos ei halua, että se painaa ihan niin kuin noin paljon, niin me voidaan vähän korjata sitä, ettei se käperry ihan noin paljon, niin saadaan vähän sitä muotoa muutettua. Koska tämä alaosa niin kuin vaikuttaa tosi hyvältä, mutta tähän ehkä just vähän pieniä fiksauksia. Joo. Sitten. Laitetaan niitä kuppeja lähemmäs ja sitten reunaa pikkasen, niin muokataan, niin uskon, että sitten ne olisi istuvat. Joo. Koska täältä niin kuin istuu hyvin siis. Joo. Se koko on ihan, että tosiaan vähän ylös, niin se vaikuttaa hyvältä. Moi! Ne on vielä ihanemmat livenä kuin siinä kuvassa, minkä sä laitoit. Joo, kuva aina niin pikkasen tekee eri väriseksi, että ne on kirkkaammat kuin siinä kuvassa. Siis tää väri on aivan täydellinen. Näyttää tosi hyvältä kyllä, kun sulla on tumma tukkanen. Aivan ihana. Siis niinku ihan täydellistä. Voit mennä nyt sitten niitä sovittamaan, niin katsotaan, että miten ne istuu. Joo. Voi vitsi. No niin. Sait päälle. Joo. Voi vitsi. No aivan täydelliset. On kyllä hieno toi vihreä väri. Sopii. Siis, oi että. Mitäs miltä ne tuntuu nyt
nyt sitten päällä. Siis näyttää, että on niinku just... Kyllä se on. Eli sä voisit tota noin niin näyttää mulle ne kaikki asennot vielä läpi, niin näkee sitten paremmin vielä, miten ne istuu. Näyttää joka suunnasta niin siltä niin kuin pitääkin, että istuu kyllä hyvin. Tuossa nyt sitten viimeksi kun katsottiin, niin tuota kuppiahan ollaan tuossa sitten vähän laitettu lähemmäs. Ja tää reuna ei ole niin, tota noin, niin kupera. Joo, se on paljon parempi nyt, että se ei niinku liikaa purista. Joo, kyllä. Istuu nätisti nyt. Kyllä. Voi nostaa sitten vielä vähän. Joo. Lämmäs ja silti saa täältä sit kyllä levitettyä. Ja... Mitä itse oot mieltä nyt sitten, että... Siis ne istuu ihan täydellisesti. Ja... Kyllä. Ei mitään. Ei tarvitse enää mitään. Ei. Mitään muutoksia. Tosta voidaan sitten niin laittaa sulle matkaa vielä, niin yhdet lisätoppaukset, että jos tuntuu kisapäivänä siltä, että tarvii sinne vielä jotain, niin voi sitten pistää. Joo. Nyt ainakin niinku... Istuu tosi hyvin siis silleen, kyllä. Voi sitten kokeilla, voi vaihtaa sitten tuolta kattoa, mutta... Kyllä. No ainakin ihan... Todella hyvät. Kyllä. Miten muuten sitten, kun tuota, on kaikki värit ja kaikki, niin miten näitä... Voiko näitä pestä siis kyntäinkysen jälkeen? Niin... No joo. Alaosa, niin siihen varmaan tulee sitä väriä, niin voi niinku kevyesti käsin pursasta. Joo. Vedessä ja siihen veteen voi pistää vähän pesuainetta. Joo. Sillä varovasti. Yläosa, jos ei ole ihan hirveän likainen, niin ei sitä tarvitse kokonaan pestä. Mutta jotta ne kivet sitten tota noin, niin kiiltää paremmin, niin voi semmoisella rätillä pyyhkästä pitkästä. Joo. Ja sitten varmaan niin kun, jos tarvii jotain liimaa tai jotain, niin sitten niitä reunoja sit sieltä voi... Joo, niitä voi vähän sitten putsailla. Joo. Ja nämä varmaan niinku nämä sangat tai silleen, että jos mihin tarttuu väriä, mitkä niinku... Joo. Toki jos nyt sitten tuntuu, että ne on tosi likaset, se yläosakin, niin voi nekin kevyesti käsin. Joo. Sitten pestä tarvittaessa. Joo. No niin. Yes. Joo, pistetään ne sitten pakettiin. Yes. Missä on ne mukaas? Tassiin sulle jo ne yhdet lisätoppaukset. Joo. Voit sitten mallailla niitä. Voit tulittaa vielä. Joo. Lisäpäivänä sitten. Joo. Kyllä. Joo. Kiitos paljon. Hyvä. Ja kiitos itsellesi ja oikein paljon kisamennästä. Kiitos. Nähdään. Nähdään. Moi moi.